Lähisuhdeväkivallan vastaisen työn toimintamallit. Lähisuhdeväkivaltaa on monenlaista. Fyysistä, henkistä, seksuaalista, taloudellista, kulttuurillista ja uskonnollista. Sitä esiintyy kaikissa yhteiskuntaluokissa. Esittelemme lähisuhdeväkivallan kartoituslomakkeen ja kolme toimintamallia. Sosiaali- ja terveyspalveluissa työskentelevät kohtaavat lähes päivittäin lähisuhdeväkivaltaa kokeneita naisia, miehiä ja lapsia. Siksi on tärkeää tehdä aiheesta kysymisestä rutiinia. Tätä varten on kehitetty lomake, jonka avulla kysytään, onko läheisissä ihmissuhteissa joskus ollut väkivaltaa. Jos kokemukset vaikuttavat edelleen terveyteen, hyvinvointiin tai elämänhallintaan, tai jos väkivalta jatkuu edelleen, tilanne kartoitetaan tarkemmin. Kartoituksen perusteella suunnitellaan, mitä palveluita asiakkaalle tarjotaan. Marak-toimintamallia hyödynnetään vakavan parisuhdeväkivallan uhrin auttamiseen. Riskiarvioinnin jälkeen asiakas saa halutessaan tuekseen Marak-työryhmän, johon kuuluu paikakunnasta riippuen edustajia muun muassa poliisista Sosiaalityöstä, päide- ja mielenterveyspalveluista, turvakodista, rikosuhripäivystyksestä, terveyspalveluista ja seurakunnasta. Työryhmän ensimmäisessä kokouksessa sovitaan tarjottavat tukitoimenpiteet. Kokouksia pidetään kerran kuussa ja niissä varmistetaan, että sovitut toimenpiteet ovat käynnistyneet ja että ne ovat riittävät. Katkaisen väkivalta toimintamalli on tarkoitettu väkivallan tekijän kanssa tehtävään työhön. Poliisi kysyy rikostutkinnan yhteydessä sopiiko katkaisen väkivalta työntekijän yhteydenotto. Tapaamisissa käydään läpi asiakkaan elämäntilanne ja väkivallan teot. Harjoitellaan väkivallattomuustaitoja ja painotetaan, että väkivallasta on otettava vastuu ja että sen on loputtava. Asiakas motivoidaan vertaistukiryhmään tai väkivallan katkaisuohjelmaan. Työssä keskitytään nykyhetkeen ja väkivaltaisen käytöksen estämiseen jatkossa. Trappan toimintamalli on tarkoitettu väkivaltaisessa ympäristössä olleiden lasten auttamiseen. Sitä on turvallista hyödyntää, kun väkivalta on katkennut ja lapsen vanhempien kanssa on sovittu, että lapsi saa kertoa tapahtuneesta väkivallasta. Mallissa on kolme vaihetta. Ensin otetaan kontakti lapseen, rakennetaan luottamus ja keksitään tarinoita omien piirrosten ja kuvakorttien avulla. Seuraava vaihe on rekonstruktio, eli uudelleenrakentaminen. Työntekijä kertoo lapselle, että viimeksi keksittiin mielikuvituksellisia tarinoita, mutta tällä kertaa puhutaan siitä, mitä kotona oikeasti tapahtui. Huoneesta, jossa väkivaltaa käytettiin, piirretään kartta. Työntekijä käy läpi tapahtumat lapsen kanssa ja liittää karttaan asiat, jotka on saanut tietoonsa. Kolmannessa vaiheessa lapsi saa tietoa trauman jälkeisistä reaktioista, kuten painajaisista. Lapsen vointi ja perheen tilanne tarkistetaan ja lapsi saa apukortin. Sen avulla hän voi väkivallan uusiutuessa hakea apua turvaverkoston aikuisilta. Tavoitteena on, että lapsi löytää sanat tapahtuneelle ja ymmärtää, että väkivallan käyttö ei ole hänen vikansa. Kun joku käyttää väkivaltaa perheessä, kaikki perheenjäsenet tarvitsevat apua. Jokainen voi päästä irti väkivallasta. Väkivalta on tietoinen teko, jonka voi estää.